Hei, minä olen Mirjami ja ohjaan sinulle nyt 10 minuutin rentoutuksen, joka päättyy Aleksis Kiven runoon Oravan laulu. Kanteletta soittaa tässä rentoutuksessa Senni. Käy makuulle tai istumaan mukavaan asentoon. Voit sulkea kevyesti silmäsi. Silmäluomesi ja kasvosi pehmenevät. Tunnet alustan allasi. Tunnet kehosi antautuvan maan vetovoiman kannateltavaksi. Voit antaa sanojen ja sävelten soljua läpi tajuntasi. Kuullessasi puhettani, voit antaa itsellesi luvan rentoutua yhä syvemmin ja syvemmin. Päästää irti kaikesta siitä, mitä et tähän lepohetkeen tarvitse. Tuo lempeästi huomio hengitykseesi. Anna hengityksesi kulkea rauhallisesti syventyen. Vatsasi saa liikkua pehmeästi hengityksen tahdissa. Samoin rintakehä on vapaa liikkumaan kaikkiin suuntiinsa, hengittäessäsi levollista pallea hengitystä. Voit hengittää omaan tahtiisi. Nenän kautta sisään ja nenän tai suun kautta ulos. Voit hieman pidentää uloshengitystä niin, että uloshengityksestä tulee sisäänhengitystä aavistuksen pidempi. Juuri nyt kukaan ei vaadi sinulta mitään. Saat vain olla. Olet turvassa tässä hetkessä. Voit lempeästi hyväksyä kaiken, mitä tietoisuudessasi ilmenee. Tuo nyt huomiosi mainitsemiini kehon osiin, rentouttaen niitä. Hengitys kulkee koko ajan syvään ja lempeästi, auttaen kehosi jäseniä vapautumaan jännityksistä. Jalkaterät saavat rentoutua. Jalkapohjat, varpaat, jalkapöytä, nilkat. Pohkeet ja reidet rentoutuvat ja vapautuvat jännityksistä. Lantion alue rentoutuu. Selkärangan alimmat nikamat, lanneranka, rentoutuvat täysin. Hengityksesi kulkee syvään ja levollisesti, sisään ja ulos. Hengitys saa suuntautua lantion pohjaan, joka rentoutuu ja vapautuu jännityksistä. Alavatsa, koko vatsan alue, pehmenee ja rentoutuu. Vatsalaukkukin saa rentoutua. Navan ja pallean välimaasto. Alaselkä ja koko selän alue saavat vapautua.
Pallea liikkuu alas ja ylös, syvän, luonnollisen sisään- ja uloshengityksen mukana. Rintakehä, olkapäät, käsivarret saavat heltyä, rentoutua täysin. Kämmenet ovat painavat ja pehmeät. Solisluiden keskikohta, kaula, nielu rentoutuvat. Kurkun pää rentoutuu. Suu ja leuat saavat rentoutua. Nenä ja korvat vapautuvat, pehmenevät. Otsa ja silmät rentoutuvat edelleen, vapautuvat. Koko kasvot tulevat aivan levollisiksi, silenevät. Päälaki saa vapautua, koko pää rentoutuu. Koko kehosi saa olla aivan rento, rauhassa. Hengitys kulkee vapaasti, huoletta ja levollisesti sisään ja ulos. Tunnet koko kehosi samanaikaisesti. Kehosi jokaisen tyynen jäsenen yhteyden toisiinsa. Seuraavaksi voit kuvitella olevasi turvallisessa metsässä. Aarniometsässä, joka on saanut kasvaa vapaasti, seuraten omia ikiaikaisia lakejaan. Voit kuvitella metsään haluamiasi kasveja, puita, kiviä ja kallioita. Ehkä puroja tai lampia. Voit tuntea leudon lempeän tuulen ihollasi puiden siimeksessä. Nähdä valon laskeutuvan kuusikkojen lomista. Tuntea metsän tuoksun. Voit nähdä metsän eläimiä puuhissaan tai torkkumassa sammalhuoneissaan. Voit tuntea olevasi osa metsää ja sen elämää. Metsä suojelee sinuakin. Olet turvassa. Makeasti oravainen makaa sammalhuoneessansa. Sinnepä ei hallin hammas eikä metsämiehen ansa ehtineet milloinkaan. Kammiostaan korkeasta katselee hän maailman piirii. Taisteloa allans monta. Havuoksan rauhan viiri päällänsä liepoittaa. Mikä elo onnellinen keinuvassa kehtolinnas. Siellä kiikkuu oravainen armaan kuusen äitin rinnas. Metsolan kantele soi.
Siellä torkkuu heiluhäntä akkunalla pienoisella. Linnut laulain taivaan alla saattaa hänen iltasella unien kultalaan.